Start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Ja tervetuloa Dorkakästin pariin pitkästä aikaa. Täällä jälleen kolme dorkaa höpöttämässä nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Ja täällä on jälleen tutut kolme dorkaa. Minä Anton. Joona. Moi. Pekka. Moro. Ja ei muita. Kiitos. Joo, tässä nyt on pieni tauko meillä ollut tässä meidän kästissämme, että mitäs, Joona, mikäs fyysisen ongelma sulla nyt on? Fyysi, niin kuin se ei pysy paikallaan millään. Joo, ADHD. Right, Pekka, mitäs sulle, mikäs ongelma sulla on? Se, että mä pysyn paikallaan. Aa, no mulla on taas, jos te kuuntelijat kuulette siellä semmoista jäätävää i-ääntä, niin se kuuluu mun oikeasta korvasta, koska mulla tinnittää ihan saatanasti. Miksi? No, mä en tiedä. Tää alkoi tässä joku pari päivää sitten, mä heräsin, niin tinnitti ja oli korvat lukossa ja näin, niin en tiedä mikä siinä on, mutta jos en kuule mitä Joona puhuu, hän on minun oikealla puolella, niin se johtuu tästä. Mutta, mitäs teille muuten kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. No niin joo, ASMR-kästi. Lopettakaa se filmi minä. Mutta niin, ja hyvä pieni kuuluu. Hyvää kuuluu. Pekalle kuuluu myös hyvää. Tässä ei ole mitään nyt parin kuukauden aikana, kun se kesäkästi taisi olla meillä viimeksi. Niin, niin oli joo. Juu. Oltiin siellä Pekan mökillä. Möksänä siellä. Onko enää mökkikelejä? Ei ole mökkikelejä. Tai siis ainahan on mökkikeli, mutta nyt on aika sateista tällä hetkellä. Joo. Kurjaa, tylsäähän siellä olisi, jos siellä nyt olisi. No, se vaatii semmoisen kesäisen kelin, että viihtyy siellä mökillä sitten. Siinäpä sen sanoit, kyllä. Joo. Ei siellä kyllä viihtyisi tämmöisellä ollenkaan. Mm. Joo, all right. Syksy tuli ja Batman sanoi pulipuli ja niin poispäin. Hyvä Batman. Joo. Batman tietää paljon asioista. Batmanilta pitäisi kysyä paljon enemmän asioita, mutta... Mutta että meillä on semmoinen huima jatkuvuus tässä meidän ohjelmassa, niin mikä podcasti, niin me oltiin menossa Särkänniemeen silloin viimeksi. Mm, te olitte... Me puhuttiin, että me, ja sitten me käytiin, ja nyt me odottiin silloin, että pitää sanoa jotain laitteita tai jotain, niin mikäs ne oli hyviä laitteita sitten? No mä ainakin tiedän... Kerro siitä. Joo, mutta mä ainakin tiedän sen, että Pekka ei ainakaan yhdestä laitteesta tykännyt. Että se oli vähän liian hurja jopa. Joo, se... Tai niin sun vatsalle. Se oli aika hurja jo vatsalle, alkoi olemaan jo, että se oli viimeinen niitti. Joo, oliko se Take Off vai mikä se oli nimeltään, niin. Se hemmetin Radio City-laite, niin tota... Joo. Siinä sitten tuli huono olo, että siinä taidettiin sitten olla, että joo, tämä taisi olla tässä. Hotellihelpotuksessa vähän käytiin. Joo, se varmaan oli osa syynä, kun ensin... Kun me edes mentiin mihinkään laitteisiin, niin me syötiin aika hyvin siinä, niin se rupesi käymään siinä sitten. Ja kun ei ollut, muutenkaan ei ollut pitkään aikaa käynyt missään, tai siis ei ollut käynyt Särkänniemessä ja näin, missä laitteissa on herran aikoihin. Että sekin vaikutti siihen, että ja on muutenkin siis niin kuin tullut vanhaksi, että rupeaa jo, tulee huonoa, jos menee pää alaspäin, niin kuin vauhdista. Sun huvilaitekunto on laskenut hurjasti. Joo, tässä. En mä ole enää mikään semmoinen 14V, mikä olisi vielä aika hyvä. Tai siis kyllä mä itseäni tunnen vielä 14V, mutta siis en ole niin kuin fyysisesti siinä kunnossa. Missään mielessä. No niin, ja kakkoet. Joo. Se oli Anton sun niin lempilaite? Mikäs mun lempilaite oli? Niin, kyllä se varmaan mikä se... ei ollut sun lempilaite, kun Pekka tiedettiin, että se oli se. Niin se, niin no, Take Off ei ollut niin ainakaan sillä hetkellä. Se on sellainen pyörivä homma, niin se on vaikka perseestä. Joo, siinä joo, kyllä tuli niinku huono olla. En tullut siihen, koska on aika niin kerro sä sun paskinlaite. Niin. No, paskinlaite, kyllä se varmaan se oli sitten, kun siis mä kans mulla menee tosi herkästi, tulee huono olo noissa tuommoisissa pyörivissä laitteissa ja näin, niin tota, se Take Off oli kyllä tämmöinen, että ei olisi välttämättä kannattanut mennä. Niin aivan, mutta Särkänniemessähän ei ole kuin vain hyviä laitteita. Ja kakko eteenpäin. Niin, mutta tota noin, niin
X:stä tykkään tosi paljon. Me tosiaan, kun käytiin senkin take-offissa, niin sen jälkeen me ei tarvittu sitten enää käydä oikein missään laitteessa, niin meillä sitten jäi se uusi laite, mikä hemmetti sen nimi oli. Hype vai? Hype. Niin. Hypessä ei käyty, että pitää katsoa sitten ehkä seuraavana vuonna, mutta X:stä mä tykkään tosi paljon. Joo. Se on jännä, että vaikka luulisin, että siinäkin tuli suon olla, kun sekin silleen kuitenkin nyt pyöri hirveän nopeata, mutta että se tekee semmoista heijausliikettä siinä, niin, niin luulisin, että se on vatsan pohjasta, niin, mutta ei, se on todella hurja ja mukava laite mun mielestäni. Täytyy käydä mä käynyt siinä. Joo, kyllähän siis ne on ihan mukavia, mutta se vaan sitten, kun mulla tuli se silloin huono olo siinä, niin ei enää kyllä enää mikään uuteen laitteeseen, että se. Niin. Mut. Kerro se possujuna-story. No kerrotaan nyt sitten tähän väliin, että no, kun olin joskus pienenä kakarana tuolla Särkässä, niin yritin, tai en mä enää kauhean pieni ollut, siis mä olin joku siinä 14-15, joku sellainen, niin yritin mennä siihen possujunaan siihen ihan pokkana. Menin siihen, sitten tuli se laitteenhoitaja tuli siihen, että sä taidat olla ehkä vähän liian vanha tai sillä, että voisitko sä tuu pois sieltä. Niin. Mä olin, no okei, mä tuun pois. Mä menin ihan pokkana, yritin mahtua siihen hemmetin vaunuun. Että. Niin. Surullista viulumusiikkia. Niin. Mä odotin, että no koska tää lähtee tästä, että, mutta sitten tulee vaan se laitteen ohjaaja siihen, että joo, tulisitko sä pois siitä? Nousisitko sä siitä? Joo, no siis surullisempaahan tää olisi ollut, jos olisi ollut pieni tosiaan silloin, ja sit olisi sulle sanottu, että hei, mene pois sieltä. Joo, no, se oli viisivuotias. Niin, no siitä olisi ehkä jäänyt jotain raumaa, mutta se oli jo, ruvesi vaan huvittaa itseäni. Mä menin ihan pokkana yritin, jos että laittaisiko ne laitteen pyöri, jos mä menen siihen. Mm. Tein ne sitten. Pekka on tunne trolli. Niin on. Jopas nyt. No, Joona, mikä sun, kun tässä nyt on Pekka kertonut omia niin kuin, tämmöisiä traagisia huvilaitetapahtumia, huvipuistotapahtumia, niin kerro sä nyt joku tosin olo juttu. Joku traaginen. Niin. Niin no, tää on toinen olo juttu sitten sen take-offin jälkeen. Niin. No niin, joo, ja kakkoet. En mä keksi mitään noloa traagista. Olitteko te taas tuolla siellä Karmivassa karnevaalissa? Oliko nyt mitenkään parannettu? Joo, tai se oli, joo, mä olin siellä vähän niin kuin töissä, niin en silleen ollut missään laitteessa tai mitään, mutta se oli kyllä erinomainen tapahtuma ja suosittelen kaikille. Joo, että siellä oli taas näitä jokut, jotka yritti teitä napata tai näitä vieraita, mitä siellä, huvipuistokävijöitä niin kuin napata sieltä ja sitten joku tyypit jahtaisi näitä ja siellä oli jotain tämmöistä säätöä. Joo. Joo, okei. Okay. Kiitos. Siellä niitä jompeja siis, joo. Niin, jompeja. Joo, kyllä joo. Ja paljon muutakin ohjelmaa, paljon enemmän kuin viime vuonna. Joo, että siellä oli tosi hyvä. Isommaksi tehty sitä. Joo, niin joo, kyllä. Kaikkia tanssia ja esityksiä ja tosi paljon kaikkea. Että toivottavasti se on ensi vuonnakin. Että. Siistii. Eli sinne sitten kuulee, jos olette lähelläkään Tamperetta tai ettei soiskaan, niin käykää ihmeessä, jos tykkäätte tommosesta. Onko teillä nyt muita ollut tämmöisiä syksyisiä juttuja, mitä olette tehneet? Oletteko kävellyt metsässä tai katselleet nyt, no kun tässä on tämmöinen kuin Halloweeni tuolta, missä tämä nyt Amerikasta tänne tullut meille ja näin, niin oletteko katsonut kauhuelokuvia tai jotain muita tämmöisiä ohjelmia, missä on joku tämmöinen Halloweeni-teema? Monissa sitkomeissa esimerkiksi justiinsa niin amerikkalaisissa on näitä Halloween-jaksoja ja tämmöistä, niin Simpsoneissa on nämä niin, jutut tää, ja joo, niin. Näin. Oletteko katsellut esimerkiksi? Ei, kyllä nyt tullut vielä katsottua. Että. Niin. Sä sitten katsoa Halloween-elokuvan, joka on Halloweeni. Kyllä mä yritän sen katsoa aina ja nyt on tullut teattereihin tämä uusi Halloween 2018, niin sekin on sitten jännä. En tiedä, meinkö elokuvateatterin katsoa, mutta kyllä sen sitten katsoa, kun tulee. Eikö siitä ole, niin kuin, eikö tämä on nyt toinen jo remake siitä Halloweenista? Tämä ei ole remake, tämä on jatko-osa siihen alkuperäiseen Halloweeniin, ja nyt sitten on unohdettu kaikki ne muut jatko-osat ja remakeit ja tälleen. Niin, aina. Että tämä on niin kuin Halloween 2 periaatteessa, mutta tämä on vaan nimeltään Halloween. Niin just. Kun Halloween 2 tehtiin sen Halloweenin jälkeen, mutta nyt sekin unohdettu, että tämä jatkaa sitten siitä. Okei. Että
Mutta eikö siitä ole kuitenkin tehty remakekin? On, on. On tehty jo. Rob Zombie teki siitä ainakin tota, remakein tuossa 2000-luvun alussa, 2007 tai jotain. Joo. Joo. Mutta joo, Halloweenin koitan katsoa luultavasti nyt sitten tässä niin kuin lähempänä sitten tota, vikaa päivää sitten, tota, kun sillä nyt on se Halloweeni. Että siinä on kyllä oiva elokuva, jos noista niin kuin tykkää. Ja vaikka niin kuin, siis se on hyvä elokuva muutenkin, siinä on erittäin hyvin tehty se. Se on yksi sun lempielokuvista. On joo. Että se on niin kuin, tota, hyvin tehty se, kun kaikilla on, kun ainakin mulla itselläni on se pelko, että jos katsoo pimeäseen metsään, niin siellä joku sua tuijottaa, niin tota, siinä on hyvin tehty se, niin kuin semmoinen, se vaanimisosuus tai sillain siinä elokuvassa. Että, niin. Että niin kuin, siellä se mörkömies seisoo jossain taustalla ja tälleen sitten. Ui kauan. Että niin. se on hyvä elokuva, että kyllä joskus ehkä katsotaan sitten, Pekka rohkaistuu, niin katsotaan onnistuuko. Kyllä. Mitä te tykkäätte syksystä ylipäätään? Että sille, niin kuin monet sanoo, että niin kuin syksy on semmoinen aivan niin kuin lempi vuoden aika, niin tota, mitä te tykkäätte syksystä, kun tuollain niin kuin rupeaa noi illat hämärtyyn ja sitten lehdet saa vähän, tota, puun lehdet saa väriä tuommoista, että on niin kuin syksyistä muutenkin ja näin, niin viileetä. Tykkäättekö vai onko sitten se vaan silleen, että ottaa päähän, kun kesä loppuu? No tavallaan ottaa päähän ja tavallaan sitten taas, kun odottaa sitä talvea. Mä en ehkä ihan niin tota, sitä tätä syksyä sillä lailla, kun on kurjaa, märkää, harmaata, pimeätä. No en mä tiedä, mä oikein... Se on vaan vuoden aikaa, mä oon sillä lailla, että no en minä, mä oon ihan hiljaa, mä en oikein nyt osaa sanoa tää. Kaikki vuoden ajat on kivoja. Kaikki vuoden ajat on ihan kivoja. Mutta tosiaan syksy vaan on vaan jotenkin semmoinen välimuoto vaan semmoinen ihmeellinen, mitään, tai ei siihen oikein kiinnitä huomiota. Joo, no siis, joo mun äiti niin. Sanoo samaa, että se niinku, ei tykkää just syksystä ja keväästä, kun se on niinku se, että ei ole vielä niinku, ei ole se kunnolla kesä ja sitten syksyllä, niin ei ole kunnolla talvi. Että ei ole semmoista niinku, no loppusyksystä on sitten sitä loskaa ja tämmöistä sitten, että jos siltä vaikka aina sitten lunta tuleekin, niin nyt se melkein sitten tulee räntänä ja sitten muuta. Ja sitten on tulee vetenä se vesi sieltä niin. Tai mitä tulee taivaalta, niin tota, sitten se on sitten ikävää, niin. Kuraa. Mut, niin, toisaalta sitten pitäisi kyllä niinku oikeasti mennä sinne luontoon ihmettelemään sitä syksyä ja ylipäätänsä noita vuoden aikojen juttuja, että ei sitä näin, kun vaan... kotioloissa, niin... Miksi sä osetit Joonaa? Pekka osetti Joonaa silleen, että sä et kuule ulua luonnossa ollenkaan. Joona haluaa kulkea vaikka kuinka. Täällä vaan pelleillä. No niin. Niin, se pitää vaan katsoa. Hei, mulla nyt meni taas ajatus. Pitää olla siellä luonnossa ja vähän ihmetellä sitä luonnon ihmeellistä juttua syksyisiä muina vuoden aikoina, että niin se voisi ehkä nauttia siitä syksystäkin. Kiitos. Tuleeko sun tehtyä tätä vai sitten oliko tämä vaan tämmöinen, että no, tehkää, jos haluat tykkäätte. Niin, no sekä että. Ja Joona, kuljeeko sä nyt siellä metsässä vai et, kun Pekka vaan osoittelee täällä sua sormella? No, sinäkin, pruhtukseni. Kyllä kai, en nyt ole kauheasti mitään sieniä kerelle tai mitään. Mutta... Niin, no joo itse, no niin, tuli mieleen, että puolukoita on kyllä käyty porukoiden kanssa keräämässä ja mustikoita. Tuliko hyvin? Ei vielä olla käyty, mutta siis käydään, siis tai ollaan yleensä käyty keräämässä puolukoita, mustikoita, aivan. Marjoja. Niin. Niin, sä et lähde yksin marjastaa vai? No en minä siellä viitti, kun ei mulla oikein ole mitään ämpäriä ja mun pakastinkin on aika pieni, niin jos, niin. Täytyy muuten nyt tässä, kun tässä nyt... Mä ajattelin, että eikö sä sano tästä niin. Yhtään mitään, Pekalla on nyt tämmöinen ilmoitusluontoinen asia. Niin. Hyvät katsojat ja kuuntelijat, minä olen nyt tässä kesän lopussa olen muuttanut asumaan itsekseni tuonne Kangasalan hienoihin maisemiin. Oo. No, onko ollut mukava asua Kangasalla? Kyllä, siellä on oikein. Ainakin siinä keskustassa on suhkot rauhallista sillä lailla, että
Ja nyt välillä moottoripyörät ja muut jylisee joskus iltaisin, öisin, mutta ei se paljon haittaa. Mä oon aika hyvä uninen takaisin siis. Sellainen. Saan aika hyvin unen päästä kiinni sillä. Niin, no sä et ole noin tuossa tuommoisessa niinku keskustassa asunut vissiin ikinä, että et vähän semmoista pikkuhiljaa sitten niin. Ja se on sopeudut. Muutenkin se kerrostalo, missä mä asun, niin se on aika rauhallista sillä lailla, että siellä on vähän semmoista vanhemman sortista väkeäkin ja näin. Niin just. Ei. Sekin siinä on, että ei siellä ole mitkään hirveät huligaanit ja rakkarit siellä riau. Niin, niin. Sinä tulit sinne sitten niin kuin hoitaan tämän puolen sitten. Joo. Sä oot riau. Sulle tulee valittaa, että sä pidät meteliä siellä. Niin, tai katsotaan tulevatko valittaa. Jos mä pistän kitaran moukuaan siihen, niin voi tulla, että mitä täällä tapahtuu? Ootko soitellut kitaraa? Oon soitellut, mutta en mä oon uskaltanut kauhean lujaa pistää vielä. No, pikkuhiljaa. Kato, niin. Se on siitä, niin kuin, sitten ei se nyt varsinkin semmoisiin järkeviin aikoihin soittelee, eli ei välttämättä ehkä kello 12 yöllä välttämättä ehkä kannata rupea soittelemaan kitaraa ja muutenkin soittaa musiikkia helvetin kovaa, niin, mutta kyllä varmasti päivällä voi soitella kitaraa voi, ihan. Voi, siinä päivällä. Tuolleksi oma kämppäni ei voi häätää. Niin, kyllä, aivan. Nyt joku kirjoittaa, että no voi se häätää, mutta se on aika pitkä prosessi. Eli anna mennä vaan. Ja sitten, no totta kai sitä kannattaa yrittää pitää niin hyvät välit naapureihin, ettei sitten niitä nyt muuta ihan huvikseen ärsytä, mutta totta kai niin kuin ei voi siellä silleen nyt olla niin kuin kotonasi, ettei nyt ihan. Minähän olen ystävällisyyden perikuva, minähän aina morjastan, kun mä, jos mä tapaan sitä. Moikkaako takas? Kyllä, siellä jotkut aina moikkaa, jotkut ovat, no päivää, joo. No okei, okay. Perhana niin. Kun joskus tuntuu varsinkin, kun tuolla Tesomalla asuttiin, tai, niin siellä oli tosi huonosti väki vastasi yhtään mitään, vaikka mä moikkasin aina, kun johonkin törmäsi. Vaikka ei ole sulla välttämättä naapuri, jos siinä pihassa nyt vaan joku meni ohitte, kun mä menin autolleni niin. Tai kauppaan menossa, ja siinä nyt sattui meneen, kun mä nyt oletin sitten, kun siinä nyt monta rappua oli, että nyt saattaa olla meidän talosta, niin moikkasin, mutta ne vaan kävelee ohitte ihan sumussa. Se on aina millä tuulella kukin on, että tai, niin. Tai tiedä, kyllä mä ainakin aina morjestaan sanan. Rohkeasti päivää. Joo, no tota mä en oppinut. Mulle sanottiin, että ei kannata välttämättä sanoa moro, kun moro. Niin, mummut ei kuulemma niin välttämättä joo. Siihen vastaan. Että just äiti on sanonut, että sano ehkä mieluummin päivää sitten, jos päiväsaikaan kuljet siinä, niin, tai näet jonkun päiväsaikaan siinä kanssa. Niin sanot vaan, että päivää. Että mä oon tehnytkin ja sitten, no kyllä tulee jonkinlainen vasta. Päivä. Joo, jotain sieltä tulee, mumisevat sieltä. Aivan. Että Kangasalle on muutettu ja näin, että. Joo, mekin ollaan käyty se kyllä katsastamassa, että. Mutta. Mutta. Jatkaaksemme syysterveisiä täältä teidän iloksenne. Niin. Syysterveiset. Uhu. Tää oli hymyhuulet, ei tullut kummeleita tällä kertaa. Ei ollut. Niin joo, mä rupesin miettimään mistä. Joo, no niin. Muistaakseni tämä oli Hymy huulet. En muista yhtään sketsiä, mutta siinä laulettiin tämmöistä. Joo, en kanssa tuu heti mieleen. Että. Me oltiin jo tonne. Huuliveikot. Mitä mä sanoin? Mulla meni nämä suukavistukset sekaisin. Joo. Suuaiheiset sketsiryhmät. Me oltiin menossa tonne Nokialle keikalle soittelemaan, niin. Mä muistin, että se oli syksyä, niin, sit, niin mä lauleskelin kun mä kannoin kamojeni sinne hemmetin baariin, niin mä muistan vaan. Mä ajattelin, että kukaan ei varmaan, jos mä tätä rupesin laulaa, niin kukaan ei tätä tajuaisi, mikä tää on. Mutta. Joo. Joo, en mä olisi varmaan tajunnut. Mä nykkään, mä rupesin miettimään, oliko tää hymyhuulista vai ei, mutta eihän. Huuliveikot. Sieltä tuli veelihuikot sieltä. Hymyveikot. Joo, se Halloweenista niin. Kertoo vielä jotain. Niin. Ei mulla mitään kerrottavaa Halloweenista. No, Halloween on amerikkalaisten juhla ja siellä pelotellaan ihmisiä. Halloween on amerikkalaisten juhla ja siellä pelotellaan ihmisiä. Joo. Tämä oli hyvin kiteytetty, kiitos. Kyllä. Pekka. Kyllä, se on rantautunut tänne ja sitten täällä ihmiset on ihan huikauhia. Karkki vai Gebbone. Ei ole, niin, no niin.
ei ole muuten tullut ikinä tästä, saatiin hyvä silta, niin silloin kun mä vielä porukoilla asun, niin ei ole tullut kukaan niin kuin Halloween aikana mitään pyytää, että karkki tai kepponen. Että. Ei ole. Mutta sitten pääsiäisenä taas on tullut, pääsiäisnoidat on kyllä tullut. Joo, joo, että se on niin kuin. Niin. Niin. Tämä on ehkä enemmän, niin, no, niin kuin mä sanoin amerikkalaista, mutta sitten taas pääsiäisenä ehkä suomalaiset noidat lähtevät liikkeelle. Niin. Joo. Joo, ei se on otettu niin enemmän omakseen silleen, tai se niin on enemmän, siinä on enemmän semmoisia perinteitä Suomessa pääsiäisessä, kun tämä Halloween. Niin tosiaan nyt on tullut, että varmaan enemmän sitten noi kaupunkilaiset ja kaupunkilaiset, joka on kaupunkilaisia, niin, tota noin, niin ne on sitten enemmän tota, ottanut tämän Halloweenin omakseen ja ehkä sitten on käynyt sitten tätä ovikierrosta sitten tota, tekemässä. Että mä nyt kyllä nyt joskus taisi käydä ihan kun asuttiin tuolla Ylöjärvellä, niin tulla näitä karkki vai kepponen tyyppejä, anteeksi, joo, potkin oho Pekkaa. Niin, tota, mutta ei oikeasti mitenkään, joo, ainakin muistaakseni, että olisi käynyt. Tai sitten mä just sekoitan sen pääsiäiseen silleen, kun mä ikinä tykkään, kun tulee joku ovelle koputtelemaan tai mitään, mutta tota noin niin. Ihan kuin olisi tullut, niin kuin, okay, ei tosiaan, että koko aika joku kävisi siellä ja näin. Just. Mutta että pääsiäinen nyt totta kai on sitten semmoinen suomalaista on ottanut omakseen tai näin. Että sitä, sitä perinnettä vielä tehdään vissiin. Kyllä sitä varmaan jotkut tekevät niin. Vai että pajunkissoja. Pajunkissoja käyvät tuolta tienpielistä ja metsiköistä. Kyllä. Repimässä. Miksi sä pukeutuisit, Pekka, jos sun, kyllä näitä on tämmöisiä Halloween-bileitä ja muita tämmöisiä, niin mikä sun toi naamiaisasu olisi? Kun nyt otettiin tää kummeli, niin rattopojat. Joo, se olisi aika hyvä. Tää oli sitten rattopojat, joo. No niin, paitsi sitten mulla pitäisi olla kaveri siinä, että se on aina mukana, tulee se. Kyllä. Saa tehdä melkein, saa tehdä mitä vaan. Saa. Mulle saa antaa, mulle saa tehdä mitä. No niin. Saa kyllä tehdä mitä vaan. Mikä sä olisit? Mikähän mä, mikähän mä nyt voisin olla? Kummelihahmo. Ei tarvitse olla kummelihahmo. Niin, mutta jos mä olisin kummelihahmo, niin no mikä niin, mä. Te ootte rattopojat, niin mikä mä sitten olisin? Mä vaikka vanaja ja menen tuon rullatuolella sitten ja huudan kaikille. Mä voin tehdä mitä vaan sitten, kun mä oon se vanajahahmo ja mä huudan vaan kaikille, että ei slaissiakaan poliisimestarin vagabondesta. Joo. Törmäsin muuten tuolla jossain pizzerian menussa siihen taas sen vagabondaan. Ja ai jaa. Näin, että. No joo, se on ihan oikea pizza siis. On, mutta ei ole välttämättä ihan semmoinen niin kuin kaikista yleisin, ei mikään margarita. Vagabondesta. En muista yhtään, mitä siinä oli, mutta kuitenkin. Niin. Täytyy joskus hankkia vagabondeja syödä, niin sitten tiedetään. Jep. Sitten ei anneta sitä vaan kellekään mitään. Ei slaissiakaan. Hitsi, mä näin, kummelit oli jossa hemmetin Marko Biuströmin vetämässä, joo, ohjelmassa, niin tota. Hyvät katsojat. Joo, niin Kahilainen oli niinku todella niinku ikävä oloinen tyyppi siinä. Tai semmoinen, joko sillä oli niinku sen kilpailuvietti on ihan jäätävä, tai sitten se oli semmoista niinku vitsiä, jota mä en vaan tajunnut. Se tuntui tosi semmoiselta kusipäiseltä tyypiltä. Aijaa. Että mä silleen ihmettä, ettei sitä ihan kauheasti ole niinku näkynyt. Niin, en mä tiedä, kai se oli vähän vitsillä sitten. Niin, mä en tiedä. Niin. Tämmöisen huomioon. Oletteko te sitä kattonut sitä jaksoa? Kattoin jo sen jakson, joo. Joo. Pari muutakin jaksoa kattonut siitä. Okei. Okay. Se taisi olla eka jakso, ja sitä mä en ole nähnyt sitä just, missä ne oli nämä kummelit ja äijät ja noin. Siskon peti. Taisi olla eka jakso ohjelmasta. Joo. Siinäkin taisi olla silleen, että sinä putosi ne katsojat saman tien sitten ekan jakson jälkeen. Että niin sitten oli. Sitä voi voi. Joo. Se oli jotenkin todella niin kuin, semmoinen, että siinä mentiin koko aika eteenpäin erinäköistä. Niin kuin, no niin, tässä on tämmöinen ja nyt tämmöinen tehtävä. Nyt kauheasti se Biuströmi häslää siellä jotain. Niin tota, ei siinä oikein tahtonut tämmöinen pysyä kiva mukana. Idea kyllä. Silleen niin kuin, niin. Että TV-ohjelmista
tunnen tietokilpailla niin, kyllä. Tuommoisia nostalgisista aiheista. Mm, sopii tähän. Kyllä, että keneltä on pöllitty saat. TV on nostalginen laite. No periaatteessa se on, sitten nyt, no, kyllä nyt sohvaperunoita vissiin katsotaan. Niin. Katsotaanko muuta putousta. Niin, sekin alkoi juuri. Putouskin putousta, alkoi. Putousta, katoin sen ekan ja nyt tässä tuli palvontaa. Eiköhän se moni muukin katsonut. Niin. Kyllä sitä tulee taas katsottua, että ihan sama, niin monen oli, se oli kyllä taas semmoinen hahmokavalkaadi. Siis nämä uudet sketsihahmot, että voi hyvänen aika. Kyllä. Ainakin ne jotkut, mutta oli siinä pari hyvää. Kyllä, mun mielestä siellä ihan hauskojakin oli. Katso no, nyt sitten mieltä ja keksiikö ne läppää sitten enää toiseen jaksoon sitten niiltä. Niin, niin. Se ei myöskään se gaala saanut hirveästi katsoja. Mm. Gaala kyllä kummeleiden uusi ohjelma, niin olen mä siitä silleen tykännyt kyllä, että ei vaan katsottu oikein. Mun ei ole tullut sitä katsottua sen takia, kun mä en ole sitä niin oikein tykännyt. Että sehän siinä onkin. Että olisi kiva sanoa, että ei taas kummeli, mahtava, kiva nähdä. Mutta en mä tiedä. On tämä nyt ehkä niin kuin heikointa kummeli, mitä mä oon nähnyt nyt sitten, kun se Mikko Kivinen kausi tuli kummeliin. Niin mun mielestä se oli vielä hyvä. Niin tota, se on hyvä siihen vaan katsoa. Tietää heti, mistä puhuu, kun sanoo, kuka siinä on toi se niin, juontaja. Kyllä. Niin tota... Se on periaatteessa viimeisinkin semmoinen sketsi ohjelma. Joo, niin semmoinen niin kuin periaatteessa nyt viimeisin niin, kummeli. Niin, viimeisin niin kuin se niin. TV-sarja niin, sketsi. Niin on. Joo. Vaikka tämäkin nyt tavallaan vähän on aika niin, aikas kummelia kuitenkin. Niin, mutta, sketsejä on ja silleen. Että. Niin, mutta ehkä siinä on enemmän kuitenkin sitten ohjaksissa Aku Hirviniemi sitten mahdollisesti. Ehkä. Kyllä. Mutta entäs sitten tämä... Tämä niiden poliisisarja, tämä, niin, tämä se on uusi. Niin. Siitä mä en ole kattonut kuin 3 jaksoa, 4 jaksoa ehkä. Yksi niin. Jakso, ja se jäi siihen. Mä en ole nähnyt sitä sillä lailla ollenkaan, että onko se, niin on, kun te olette vaan nähnyt 2 jaksoa, että onkohan se sekään mistään sillä lailla. No sen yhden katsoin niin. Ja sitten sanoin, on sitä mieltä, että ei, ja sitten niin. Joona sanoi, että ei se sitä parane. Niin, no. Niin, pitäisi katsoa vähän enemmän, mutta kyllä se nyt ihan silleen okolta vaikutti, mutta pitäisi katsoa vähän enemmän. Ehkä jotenkin vähän jo väsynyttä se touhu alkaa olemaan, että voisi ehkä vähän keksiä uutta, mutta toisaalta... No joo, kyllä se ainakin siinä kaalassa huomaa, että se alkaa olemaan, että ne ei enää ole niin, tai ei enää tule semmoisia, kun, tai ne ei keksi just semmoisia, tiedätkö, mitkä jäisi elään tai siis... Niin. Mun mielestä Silven on kyllä tosi hyvä siinä kaalassa. Ja mun Hirviniemikin niin. On kuitenkin, vaikka ne kaikki sketsit ei ole ihan huippuja, niin kuitenkin Hirviniemikin on tosi hyvässä vedossa tällä hetkellä mun mielestä. Se on. Vetää tosi hyvin. Ja mun mielestä Silvenoinenkin vetää tosi hyvin. Mm. Mä tykkään kyllä. Ja sitten siinä oli, tuossa yhdessä jaksossa oli myös Petelius mukana, niin siis automaattinen 5 tähteen mukana. Niin, no sä oot niin iso kummeli. Ja sitten ne puhuu vielä Kangasalasta siinä kaikkeen. Niin. Oi. Oli niinku tamperelaisen heittoa. Ja sitten siinä olikin, oli semmoinen katastrofi tapahtunut, että siinä olikin joukkoon päässyt yksi kangasalalainen. Ja sitten se ei lentänyt niin hyvin ja kaikkea. Ja Petelius oli mukana. Ja, niin ei heitä voi kuin tykätä. Aivan. Ei. Ja ei ole muuta oikein, paitsi se ihme, se koomikot. Se koomikoiden vain elämää ohjelma, mikä oli myös aika hyvä. Oli. Niin tota, siinä on, se oli ensimmäinen kerta, kun oli Petelius ja kummelit samassa. Ja nyt oli tavallaan toinen. Mm. Joo, kyllä. Petelius ei ole halunnut oikein kummeleiden kanssa. Ilmeisesti hommia, ei. Niin. Vittu, en tule. En mä niiden pelleen kanssa. Niin, vaan miten se satoin kyrvettä. Niin. Varmaan tule. No, en tiedä. Mä sekoitan sen aina, kun se on, oli tuossa Uuno-leffassa noin kummelit, niin mä sekoitan aina siihen. Niin että, eikö ne mun kuulu? Niin, se on Vesa-Matti Loiri aivan. Niin olikin. Siinä ne käväs, joo. Niin, joo. Kävi toi Speedia, tai veti Speedia sakun siinä. Joo, Pasi ja Kimmokin siellä oli. Ei niin. Oliko siellä vaan Kimmo sitten, vai miten se meni? Molemmat oli siinä, joo. Ah, no niin, joo. Joo. Joo, nouseeko haka?
Siis parhaimpia niin kuin, tota, kohtia niin kuin kaalassa, mitä nyt on nähnyt, niin on semmoista, kun ne vähän niin kuin hapuilee sinne, ja sitten niitä tulee semmoisia niin kuin random heittoja väliin, tai sitten ne semmoiset ilmeitä, semmoiset, niin kuin, ne on mahtavia se niillä niin kuin kummeleilla, semmoiset, niin kuin, että sitten kun niillä on niin kuin sitä sitten semmoista käsikirjoitettua juttua, mitä niitä pitää sitten esittää, niin sitten se, en mä tiedä, se ei sitten ehkä niin toimi, että... Niin. Ehkä mä olen vaan kasvanut ylitte tai jotain, niin. Sitten, että onko minussa luultavasti se ongelma on niin kuin aina, mutta tota, tämmöinen nyt vaan tämmöisenä niin katsojana. Meilläkin välillä. Niin. Mutta ei, kyllä kaalaa voisi katsoa kyllä sitten, jos siihen törmää joskus. Että viimeksi mä kattelin itse asiassa teidän kanssa sitä, kun oltiin niin Pekalla käymässä, niin katsottiin porukalla kaalaa sitten. Niin tota, kyllä. Ne oli oikein. Katsottiin The Wall. The Wall Suomi. Seinä Finland. Sitä on hyvin katsottu. Enemmän kuin Haluatko miljonääriksi. Meni ohi. Ha, menikö? Joo. Oli yli 500 000 katsoja. Muistaakseni joku 600 000. Ja joo. Haluatko miljonäärissä oli 500 000 jotain. Joo, siis kun toi Wall Suomi, niin tota, siis se on niin mahtava se idea siinä, koska sitä on niin hauska katsoa, kun siinä on ne hiton pallot ja niin sitten katsotaan, kun ne menee sieltä. Niin esimerkiksi niin kuin pienenä, kun olisi katsonut, sitten mä olisin ollut ihan, että wow, vähän helmeä. Jep. Ja sillä lailla, niin kuin siinä on värikkäät pallot ja tälleen, ja sitten siinä on sitä säätöä ja tämmöistä. Heikki Paason on hieman ärsyttävä siinä, kun se yrittää vähän liikaa olla semmoinen Amerikan TV-host. Oh, mitä jep täällä tapahtuu? Oh, voi ei. Mutta niin kuin, tota, ei, se Heikki on ihana. Niin, tota, kaikki Heikit on ihania. Niin, tota, mutta joo, sitä on tullut katsottua kyllä. Ja kyllä miljonääriäkin. Vaikka se rupeaa olemaan semmoinen, että vähän liikaa jo. Mitäs toi jahti? Sitä on kyllä vähemmän tullut katsottua. Onko Pekka tullut visailuja katseltua? No ei sillain ole, mutta tiedän kyllä, mistä puhutaan. Se jahtikin on ihan hauska. On se joo, sillain joo. Se maikkarilla. Kaikki tietävä guru siellä. Niin, se joku Besserwisser siellä. Niin, Besserwisser siellä. Aika hauska. No, siinäkin on hienosti visuaalinen juttu silleen, kun se tulee se, kun se niin kuin on jahtaamassa sitä, niin sitten tulee se helvetin niin punainen laava sieltä sitten, niin sekin on hienosti keksitty noita juttuja. Kyllä. Kivan näköistä. Onhan niin. Se on teidän lempivisailuohjelma. Lempivisa. Onnenpyörä! Lempi game show. Onko onnenpyörä? Sekin on, se on, on uusi. Uudistunut ja uusi. Niin, se tulee jostain vitoselta tai jotain. No en mä tiedä, ei nyt ehkä onne. Nyt täytyy oikein miettiä. Mä mikä lapsuuden niin lempi ohjelma? Niin on lapsuuden lempi. Mitä tuli katsottua? Mä en tiedä, tiedättekö te, mä en tiedä, kuuntelijat ei varmaan tiedä. Semmoinen oli se, missä oli tää Suomen ruotsalainen Nickelingeltä. Voittokoti, joo, sitä mä kattelin aina ennen kuin mä lähdin kouluun, niin sitä tuli mä, aamusi, joo, se tuli aamuisin, sitä mä kattelin. Mä se oli. Mitä hemmet, minkä takia se tuli aamulla? Niin kuin, eihän tuli mikään se iltapäivällä, mutta se varmaan tuli joku uusinta aamulla. Niin päivä just. Se on se, mä en muista mikä sen alkuperäinen nimi on, englantilainen nimi. Ei mitään, en mä muista sitä ohjelmaa, niin kuin, että mitä siinä tapahtui. Mä vaan muistan aina, että Nicke Lingel oli siinä, joo, ja sitten tuntuu, että ei sitä ole enää niin näkynyt missään muualla sitä tyyppiä. Hei, se on näyttelijä siis jossain, se on ollut niin leffossa. Kyllä, kyllä, mutta ei vittu, oli se siinä jossain. Se on siis, tota, siinä oli silleen, että oliko siinä 100 ihmistä, niin tuli aina kysytty oli, jotain, niin että piti sanoa vaikka kaksi joukkuetta, missä oli jotain ehkä 50 ihmistä, en muista enää 10, mutta jotain semmoista 5-6-7 ihmistä, niin sitten aina jotain, että asioita, mitä löydät vessasta. Sitten niin. Vessapönttö, ja sitten tuli niinku drrring, no niin, niin 20 ihmistä oli sanonut sen, kyllä, no niin, nyt joo, teidän joukkoja, ja sitten ne vuorotellen sai sanoa, ja piti saada se joku 5 niitä sinne listaan tai jotain. Joo. Se oli aina, mainitsi aina joku juttu jostain, niin, ja sitten joo, ja sitten oli joukkueiden vuorosi. Ring, ja sitten hitto, mä en muista yhtään. Mä vaan muistan, niin, että mä katoin sitä, mutta en sitten muista siitä, että mitä siinä tapahtui ja näin. Niin. Joo, ihan mahtavaa. No. Onko Joona sulla jotain lempivisailuohjelmaa nyt tai lapsuudesta jotain, mikä olisi kiva, että olisi tulisi takaisin? Hoittokotiin takaisin. Hoittokotiin. Jep. Voi olla, että tuleekin, kun vähän tulee noita vanhoja uudestaan. Mm. Joku löytää arkistosta. Tämmöinenkin ohjelma, pitäisikö? Niin, pitäisikö kokeilla uudestaan? Kokeilla uudestaan. Koska se nyt parikymmentä vuotta sitten tuli. Niin. Varmaan niin joo.
17 vuotta nyt vain. Niin on. Niin on. No, onpa 20 vuoden päästä tulee sitten uudestaan toi helvetin, eikö sä tiedä kuka mä oon? Ja tälleen niin, sitten, voidaan olla, että ei hitto, tää tuli silloin, ei tullut niin katsottua ollenkaan. Se on ihan suomalainen formaatti. Onko? Joo, Rabbit Filmsin oma. Vähän niin kuin Kaalakin on oma formaatti. Wow, Suomi keksi jotain omaa. Joo, mutta Kaala ei ole kyllä visailuohjelma, mutta ei se mitään. Joo, mutta silti näitä tämmöisiä. Spedespelit. Luorehän. No niin, niin tulisi uusintana niin, tai tulisi jokin areenaan tai näihin siis. Niin, sitä tuli katsottua kyllä pienenä. Kyllä. Se oli kyllä hauska, hauska ohjelma. Kyllä kaikki. Nopeuspelit ja kaikenlaiset. Ammutaan valopyssyllä ja niin. Hypitään hypynä. Joo. Niin. Kaikki nämä. Ihan mahtavaa. Klassikot. Kyllä vain. Ei, ne saisi tulla johonkin niin kuin arkistoon. Napakymppi on tullut uudestaan, sitä on välillä tullut katsottua. Kymppitonni on uudestaan tullut. Joo, kymppitonni on tullut katsottua. Joo, sitäkin tullut. Kyllä. Kymppitonni oli kyllä mahtava. Joo. Melkein muistan sen vanhan tunnarin. Jep, kyllä. Sekin piti mennä uudestaan. Kyllä, sekin oli Speden tuottama. Niin se on. Niin ihan Speden keksimä peli, muistaakseni. Joo. Kyllä. Että niin, ihan itse Speden. Kyllä. Mitäs muita oli? Greed oli Greed. Ja, joo. En muista oikein mitä siinä tehtiin, mutta jotakin kysymyksiä kysyttiin ja niihin vastattiin. Ja siinäkin oli joku Nikkelingelin näköinen tyyppi. Joo, mä en muista nyt hänen nimensä, mutta on ollut mun mielestä urheilutoimittaja ainakin aikalaista. Joo, kyllä. Giljotiini. Giljotiini, joo. Niin, joo. Siitä on mahtava video tuolla YouTubessa, niin kuin siinä oli joku, en mä tiedä oliko se oikeasti Nokialta, mutta joku koomikko siellä vetää jotain roolia sitten niin kuin, niin siinä niin kuin kilpailijana silleen. Joo, että Joona, en muista sukunimeä. Joo. Tehnyt paljon telkkariin kaikenlaista. Kameran takana myös paljon ollut. Okei. Okay. Ohjaamassa ja sun muuta. Se taisi voittaakin sen sitten vielä. Voittiko se sen? Okay. Ihan kuin se olisi voittanut. Joo. En muista, mikä kaverin nimi oli, mutta tämmöinen. Joo, siinä se oli niinku roolihaamossa, taisi olla. Oli se nimi ehkä Joona, mutta se oli niinku joku roolihaamossa. Joo, joo. Joo, kyllä. Joo. Britke-illat harrastuksena taisi olla vielä päivänä. Joo, niin oli. Joo. Joo, siellä on kooste hänen kaikki, kun se on ruudussa, niin sitten se on semmoinen lyhyt video. Niin. Heikoin lenkki on tullut uudestaan. Se on hyvä. Mä tykkään Heikoin lenkki tosi paljon. Mä en oikein siitä jaksanut. Mä en oikein Riku Niemistä jaksanut. Sulla on siihen semmoinen. Miksi Riku Nieminen on niin, sä oot saanut tarpeekseen siitä. Se on vaan niin paljon näkynyt. Sitä on ollut vaan niin paljon, niin en jaksanut sitä. Hän on mielestä se on oikein hauska putouksessa niin koskaan. Hän on munamies. Noniin, taas mentiin tämmöisen. On näitä aika paljon, kun alkaa miettiä. Siis on joo. Ja sitten oli tää Ylellä, oli tää, missä oli Simo Frange. Niin se maailman ympäri. Joo, tuli jo katteltua. Kyllä se oli pienenä tosi hauska, kyllä se Simo Frange oli hauska, niin kyllä. Ne kädet. Jep. Lähden Tampereelle. Moi! Sekohan se nykyään on. Tampereella varmaan. Tampereella mäkin Kalevassa asuu. Säkin on Tampereelta. Niin, mäkin on Tampereella, mutta siis olen nähnyt Simo Frangeni. Missä? Tammelan torilla, tai siinä Tammelan, siinä Tammelassa asuu. Tammelassa, kyllä. Siinä puistokadulla siinä jossain. Kyllä. Hänet ja hänen rouvansa ja poikansa. Niin, ex-rouva. Nykyään ex-rouvansa. Ai joo, niin. Voinena. Mä taas näin ton Mikko Alatalon, se tuli tuolta, mikä teatteri, Työväen teatteri. Terilta vissiinköhän viikai, niin käveli sieltä, niin meni suojatien ylittäisi siinä, pysähdyin, niin sieltä, ja kappas, siniset lasit menee. Pelkät lasit. Joo, tunnisti siitä. Semmoinen Tampereen haamu siellä, niin. Mikko Alatalo. Tutun näköiset lasit menee. Se on se näkymätön mies. Se vaan siellä niin hyräilee hazardihommia. Ja joo. Kyllä. Nämä on näitä hazardihommia. Mitäs muita oli vielä? Joo, näitä visailuohjelmia, niin, joita nyt on tullut uudestaan. Tai että ei ole tullut nyt, mutta ei nyt heti tule mieleen. Ei tullut muuta mieleen. Ei, tämä tiedon nappulatrivia-ohjelma. Mikä? Kupla. Niin, Kupla, niin se sarjakuva. Niin. Joo, sitäkin tuli. Joo. Se oli kyllä ihan mielenkiintoinen.
Me oltiin siellä luokan kanssa ala-asteella. Oliko se niin suuri kupla vai oliko se vaan kupla? Yleisössä. Suuri kupla, kun se nyt oli nimeltään. Vai kupla vaan, no joo. Joku eikö tämmönen. Kupla on se mä uusi, missä oli Petelius ja Hirviniemi ja Henkka Hyppönen. Ja niin tämmöinen paneeliohjelma taas. Joo, paneeli, niin joo. No ne en tee tavallaan varmaan game showta, mutta on ne ei, tavallaan vähän ne peli. Ne on keskustelupaneeliohjelmia. Niin, joo, on vähän ehkä pisteitä saattaa olla. Siinä kyllä ei taida olla, mutta. Niin, no tämä uutisvuorossa on. Niin. Sekin jatkuu vieläkin, vaikka ei, niin, uutisvuotohan loppu. Se loppu, okei. Okay. Niin. Ei, mutta se jatkuu Maikkarilla joskus, kai nyt syksyllä tai jotain. Ketkä siellä? En tiedä. Jaa. Alkaa uudestaan. Ne rupeaa sitten tekemään. Uudestaan, joo. No siellä on sitten pakko olla Nymani sitten. Olit yleisössä siellä. Oliko se nyt suuri kupla sitten? Suuri kupla ohjelmassa, niin. No tässä kuitenkin sarjakuva visailuohjelmassa tuolla niin, 2000-luvun alussa, niin tota. Se oli ihan jännä nähdä niin sitä studiotouhua sitä siinä ja näin. Helsingissä? Ei, kun Tohlopissa. Oli vai? Joo, joo. Oh, joo. Tuliko se kakkoselta? Joo, joo. Joo, kun se oli... Mä luulin, että se tuli ykköseltä. Näitte lauantain lastenohjelmin jälkeen vai ennen? Jälkeen tai jossain okay. Siinä. Helmeen. Mä joo. Luulin, että se oli... Niin. Helsinkiläinen paskaohjelma. Ei, kun Tohlopin paskaohjelma. Tohlopin paska. Cool. No, se on siinä. Näitä Tohlopin paskaohjelmia. Niin, aivan. Mm. Se oli mahtava. Joo, siellä Kaskilahti. Joskus, joo. Siellä oli kans yleisössä joskus, joo. Ai jaa. Mummon kanssa. Ja sitten mummon kanssa oltiin myös, aina kun ne meni eläkeläisten ryhmän kanssa sinne, niin toi, oliko se mahdoton tehtävä? Siinä piti opetella, oliko viikon aikana joku vaikka jönglööraaminen. Jaa. Tai jotain soittamaan, jotain rumpuja tai jotain. Mitä sä opettelisit viikossa? Mikä sun se tehtävä olisi? Mm. Mitä sä voisit ehkä haluta niin kuin vielä opetella ja tämmöistä? Niin sitten mikä voisi ei olla? Saanut siis päättää itse. Joo, joo, mutta nyt tuli mieleen tämmöinen niin kuin kysymys. Vaikka... Mä en osaa viheltää. Opettelisit viheltään viikossa? Joo. Se olisi vaikka semmoinen. Opettelisitko sä viheltään niin seuraavaan kästiin sitten varten? En lupaa mitään, mutta... Mä en osaa kunnolla, mutta joo. Mutta mä osaan vain tämmöistä vähän suhinaa vaan. Tämä on ihan hyvä. Kato, aina kun sä ajat autolla, niin jo perkele koko ajan vaan. Kun mä ajan autolla, mä puhun päälle vaan jotain musiikkiohjelmaa, tai mä laulan mukana, niin tulee joku rockibiisi. Joo, vihelät siihen sitten. Niin, täytyisi vaan, ai niin mun piti viedä. Mikä itsellä olisi semmoinen, minkä voisi senkin seuraavaan kästiin opetella? Opettelisin en änkyttämään ja opettelisin puhumaan, niin se voisi olla ihan se hyvä. Se voisi olla melkein kanssa sama. Mä opettelin niin, just sen jonglööraamisen, jonglooraamisen, miten sanotaan, jonglööraata. Jonglööra. Niin, kymppiluokalla olin, niin sitten opettaja näytti silleen, kato vaan, sitten mä olin silleen, että voisi opetella. Ja sitten sanoi, että jos osaat sen, tai jos, miten sanotaan, jos opit sen, niin saat jonkun hemmetin lahjakortin koulun kahvilaa. Wow. Ja sitten mä opettelin sen varmaan jossain viikossa tai jossain. Joo. Kahdella vaan ensin pallolla ja tai mandariineilla. Joo. Ja sitten kyllä se sitten lähti kolmella, mutta sain sen lahjakortin joku ehkä 5 € tai 10 € enkä koskaan lunastanut sillä mitään. Et sä keidännu. Muistanut. Niin, sä opettelit kuitenkin. Jaksa. Opettelin kuitenkin. Mm. Se on ihan hauska. Ihan hyvin, ihan hyvin. Mahtavaa. Toikin on tommonen niinku kiva. Tommoset on hauskoja, tommoset pikkutemput, niinku, niitä voi sitten vois viettää iltaa kavereiden kanssa tai niin, mitenkä vaan, niin näyttää niinku jonkun tempun sitten. Niin, että. Mä pienenä tykkäsin taikatemppua kanssa tehdä. Mm. Vain korteilla tai jotain. Näppärä käsistään. Hiiro Seppäsen joku CD-rommi oli mulla, niin mä opettelin siitä. Joo, joo. Joku magian maailma vai mikä olikaan, muista. Mulla ei koskaan ollut tuommoista taikurivaihetta. Okei. Okay. Taikurivaihe. Niin. Kuulostaa mielenkiintoista. Niin, mutta sehän on semmoinen vähän lasten juttu. On semmoisia, kaikkia mulla oli semmoisia laatikoita, taikurilaatikoita ja semmoisia. Kyllä. Oli ihan hauskaa. Taikatemppuja. Tämä jokeri, sokeri, hiiva, boks. Niin. Jokeri, pokeri, boks. Taikuri, Simo. Legendaarinen. Simo legendaarinen Simo on tähän väliin. Niin. Jep. Jokeri, pokeri, boks, ja sieltä tulee joku. Niin, kyllä. Kirsti, noin. Sitten se ei, koska Kirsti oli mykkä, se ei puhunut koskaan mitään. Niin on. Jep. Sitä aina odotti. Hyljoo, buio. Kannanhuorasta laatikkoa tänne. Niin, aina joka jaksossa odotti, koskahan se puhuisiko se tänään, ei. Puhuisiko se tässä jaksossa. Niin on. Älä nyt puhu.
hänelle puhutaan mun show. Mun show. Sitten oli se ohjelma, se, muistatteko te, se Älä katso. Missä oli aina jotain tunteja tai jotain. Se oli näitä Tohloppin paskaa. Ei ollut paska hyviä. Tohloppi Tampere, hyvä jos. Niin, siis, tota, siinä oli tämä tuumahiuksinen mies juontamassa. Semmoinen tyyppi. Ja sitten se muutti johonkin varmaan sanotaan Timbuktuun sitten. Mutta siinä oli kanssa se Timo Taikuri, se joku Timo Kulmala. Joo, kyllä. Ja sitten kulkaudu. Tässä se kortti. Puhuu kahden nopeasti. Sitä kummeli myös matki. Joo, joo. Joo. Se oli semmoisen puhutukaan, niin se oli niinku sitä. Joo, joo. Aivan, aivan. Joo, ja sitten siellä oli ainakin kolmeen kertaan vieraana se yksi brittityyppi, joka nieleskeli kaikkia biljardipalloja ja sun muuta sitten. Niin ja olikin, se oli. Niin joka olikin. Kerta, niin kun, mä en tiedä tarvitsen edes tehdä sitä vitun ääntä, mutta se kuitenkin niin teki sen aina. Ja sitten se vatsaansa väänteli niin, ja sit se, silleen, niin kun, se meni muka niin siellä olikin. Tai en tiedä. Niin olikin. Sitten se sai, niin kuin, no, oksen sen pialle. Niin, ja sitten se yksi räjäytti itsensä siinä jossain hemmetin laatikossa. Sitten oli ihan, joo, meidän täytyy täällä Tohloppissa avata kaikki ovet, koska se painealta tulee ja ikkunat hajosi. Ja mitä vittua? Kunnon vittua. Niin. Ja ne laatikkoa väräytän itseäni täällä laatikossa. Aha, sitten kuolisin. Tehän tuosta sketsiä räjäyttää itseäni. Niin. Se oikeasti räjäyttää. All right, nyt tulee sitten. Niin. Teillä on avattanut ovet ja ikkunat, että niin, tämä onnistuu tämä temppu. Että. Ja sitten tämä on Taikuri Karin kulma. Ja katsotaan, mikä temppu sillä on. Ja niin. Tämähän on sitten valmis juttu tässä. Hyviä ohjelmia. Hyvä. Sitten se yksihän se pellehyppäjä hyppäsi sieltä korkealta ja satutti pahasti itse. Oi Jeesus. Siis semmoisen jokin pikkualtaaseen vai? Ei vaan, ihan siis jossain tuossa Ratinaniemessä tai jossain hyppäsi nosturilta. En muista tosi korkealta. Siitä oli itse asiassa juttu, taisi olla Aamulehdessä nyt joku aika sitten. Joo. Todella korkealta, siis joku ihan järjetön, joku 100 metriä tai jotain. Sitten oli tosi tuulinen ilma ja sittenhän se tuli vähän niin kuin huonossa asennossa alas ja ihan siis oli henki hievereissä. Hyvä. Hyvä. Ja Pekka on vähän tämmönen silleen, niin kuin, että miksi sä teit ton? Niin, niin sitten, mä olin silleen, hyvä. Miksi sä teit? Niin. Mitä? Hyvä niin, juttu. Hyvä juttu. Nice. Niin, sä pilasit nyt meidän ilo. Jep. Niin. Mäkin olisin hypännyt sieltä, mutta nyt ne ei anna mun hypätä enää. Ei. Kuvitelkaa, hän olisi hyvä nyt. Ei. Ei kun Pekkahan se meidän se vesihirmu on, että sä en olisit mennyt sinne. Mm. Vesihirmu. Pellehyppää. Rupee pellehyppääjäksi. Se voisi olla kyllä aika kova. Simo Salmiseksi rupeaa. No, sillä lailla. Sillä. Joo. Se voisi olla sun toi taiteilijan nimi Simo Salminen. Simo Salminen. Kyllä. Sitten sillä emasse Simo Salminen. Emasse Simo. Onko se? No en mä ole. En todella. Onko se sukua sille? No en ole. Niin. Eikö se ole kuollut? On se. On, eikö, on se varmaankin on kuollut. Mm. Eikö muutenhan, eikö, onhan se, mutta mähän sä olin jossain Iltalehdessä vai missä, kun mä oikein katoin mun. Kyllä. Mutta. Vesku on jäljellä. Vesku on enää jäljellä. Raitakin kuoli vissiin tossa. Niin. Joo, Raita, Marjatta. Niin teki. Raita, Marjatta. Noniin, kakko eteenpäin. Semmoisia ohjelmia oli, hyviä ohjelmia. Kyllä. Hyviä hommia, hyviä hommia. Hetkinen oli myös se ohjelma. Hetkinen, mikäs tää oli? Se oli se lasten semmoinen niin ohjelma, missä oli se nukke. Riku Suokas oli se, hänen sukka kädessä siellä. Ja tää on kyllä vintiot-sketsi, mutta joo, mitä se sanoo? Ja sitten oli Säänä Karkkia siinä. Se oli se. Mun kautta, mä en nyt kyllä muista. Toi oli varmaan joku, tota noin niin, kun aina telkkarissa tuli näitä. Odota hetkinen, kun siellä tuli joku lähetyksessä niin joku ongelma, niin sitten niin oli aina. Eikö se ollut, mitä siihen tuli aina siihen ruutuun? No siinä luki hetkinen, mutta siinä niin. Mut se on hyvä, että studio Julma huisa se hetkinen. Pa-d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 a-
ja niin, sitten niin. soittaa tota, sanon nyt, hyvät pahat erumat. Niin. Panhuilu. Joo, panhuilua. Jep. Sitten nauraa itseksensä. Niin on kauhean hirvistä. Sillä on kyllä komea purupalusta. Tänään.
Mutta olisiko tässä hyviä ohjelmia. Hyviä ohjelmia. Katsokaa hyviä ohjelmia. Hyviä. Kyllä, semmoiset. Jep, merirosvo laiva ja hei joo, se oli muuten hyvä se tähän, vielä tähän lopussa, niin se merirosvo laiva se. Joo, meitä pääsi tarhasta siihen porukkaan. Niin. En ollut minä. Sitten oli joku ihme safarikin tai joku viidakko. Mikä? Enä sitä en kyllä. Siinä on siellä hyviä pätkiä YouTubessa, katsokaa kaikki. Joo. Niin tämä merirosvo laiva, joo. Joo. Kädet pois taskusta, heti! Niin, siis, niin se oli tämä hemmetin passiivis-aggressiivinen, tai ei se joo, enää passiivis-aggressiivinen, vaan vitun vihanen tyyppi. Joo. Semmoinen. Sitten rupesi vituttaa ne lapset siinä. Niin, niin kuin, mitä helvettiä. Tule tähän näin, saatana. Tule pois sieltä. Onko siellä jotain koottuja? Tuo tuommoinen valo. Ei siellä mitään valoa ole. Kamera ei ole. Tämä on aito elämä. Me ollaan merirosvo laivassa nyt. Siis me katteltiin, kun tuli tonne areenaan ne huihaihiisi ohjelmaa. No, sitäkin mä kattelin, joo. Joo. Riku, sinäkin oli joku kakara siinä, että no kun tuossa on tuon, mistä te nyt saa? Oli se joku ihme kivihirviö tai mikä siinä oli se. Ammattikoulun opettajan niin. Vaimo. Se. Muija siinä. En mä nyt muista tämä. Ei vittu, tämähän se, ei se mä sans, katoin, niin se on tää Neponen. Tikkukakkosesta. Joo, kyllä. Joo, mä olin sieltä, wow. Joo. Tää on näyttäytynyt tälleen koko komeudessaan. Että ei ole vaan. Minä olen Neponen. Näyttäytyy, joo, kyllä, joo. Niin joo, se näytteli. Kyllä, niin, joo. Niin teki hän. Niin, joo. Hyviä ohjelmia. Hyviä ohjelmia. Ei, siis noin tosi jänniä silleen just katsoa sitä, mitenkä niin ne on eläytynyt ne lapset siihen. Just niin. Näin, että ei merosloiva juttu on nyt muista, mä vaan muistan, että just se tämän vituviansa äijä. Mutta nämä nyt vähän, tämä... Vituviainen. Tässä huihahiisissä nyt sentään vähän osasi niin näiden lapsien kanssa olla sillä tavalla, että... Niin. Vaikka sinnekin tuli niin hulluja juttuja, muista oliko se jopa eka jakso, kun ne... Niiden piti mennä nopeeta jostain niin semmoisesta... reijästä läpitte ja sitten siihen rupesi niinku se niinku meneen kiinni. Niin. Tota, yksi niistä sitten ei uskaltanut, ainakin yksi niistä ei uskaltanut mennä sitten silleen, että nyt tarvitsisi mennä, mutta okei, no sitten täytyy mennä melkein hakemaan se sitten niin sieltä just. Ja tälleen. Nyt sillä on sitten iän niinku se traumat tästä ja niin koko se loppujakso se oli ihan niinku, että mitä vittu, nyt kun mä kuolen tänne. Joo, just hyviä. No, ai että. Kyllä. Onko teillä vielä, nyt Joona huutaa tuolta taas kohta jonkun ohjelma, kun mä oon sanomassa. Mä koitan miettiä jotain. Koitan nyt miettiä vielä jotain. Ei muista. Hetkinen. Studio Julma, hyvää iltaa. Tiljat, taljat, tallalla. No joo. Se tuli Yleltä muistaakseni, vai mistä se tuli. Ja se oli vähän usko semmoinen. Tamperelainen, joo. Mä muistan, siellä oli tämä Ilmari Saarella ainakin kerran, ja no siis monia näyttelijöitä ja artisteja. Joo, Reijo Salminen, eli tota, tuo on Krisse Salmisen isä. Joo, ja Eppu. Okay, hyvä ilta, oikein hyvä ilta. Tämä on Tilja Taalia, hyvä ilta, hyvä ilta. Niitä oli tämä vanhempi. Vanhempi. Joo, mutta sitten tämä niinku, uudemmassa oli sitten. Uudessahan oli tuomarina sitten vain. Niin, aivan. Ja oli Mari Vainio, eli Ansa Joivan Ansa. Aivan. Anse ja Oiva. Missä ne on? Anse ja Oiva. Anse ja Oiva. No niin, joo. Se oli kova. Se oli ihan mun yksi lemppari lasten ohjelmista. Kyllä. Joo, kyllä. Nyt siirryttiin taas näihin lasten ohjelmiin. Kyllä. Niin kuin tämä on niin perus meidän jutuissa. Että... Näin ei mennään päätä, niin. Eikä häntä. Se oli hyvä siinä Aeto TV:ssä se Anse ja Oivan nukkesairaalassa. Niin olikin nukke. Se oli aika kova siinä. Niin oli. Aina joku nukke oli niin siellä. Niin oli. Mä en tiedä, kiduttiko ne jotain nukkeja sinne tai jotain. Että kun ei tämä parane millään. Piti että... olla niinku sairaala niin. Sarja myös niiden omalla TV-kanavalla, niin se oli yksi niistä. Se oli, rikossarja, se oli joku rötös, joo. Rötös jotain, rötös TV tai jotain. Joo, mä muistan hämärästi kyllä. Mm. Joo. Mutta niin, onko Pekka käynyt jossain niin kuin, tota noin, niin, yleisönä jossain ohjelmassa? Mm. Oletko ollut? En. Tämä jatkuu tämä sama, niin kuin meillä oli urheilujakso, niin tota... En mä käynyt missään. Niin. Ei meidän koulusta mihkään, tommosia hienoja, ei edes tohon oppimpas, siis hyviä mennäänkö ohjelmia katsoa. Mennäänkö johonkin yleisöksi? Mihkä mentäs? En tiedä. Mitä tohon opissa on? Mitä siellä on vielä? Pikkukakkonen. Galaksi. Joo. En tiedä, onko siellä yleisö. Ei se. Galaksi on se lasten aamuohjelma. Kertaakaan.
Ei ole tullut katsottua, joo. Se tulee niin aikaisin, että niin. Se on joko liian myöhä tai liian aikainen mulle sitten. Teitä on kyllä muita ihan koko ohjelmia äkkiseltään. Niin onhan tässäkin nyt muutama ohjelma tullut, että on lueteltu ja niin, että kaikki jopa... Kaikki ohjelmat läpi. Kaikki on. Kaikki muistetaan. Kaikki on. Mm. Salkkarit pysyy ja no ei lopu ikinä. Uusi päiväkin tuli ja meni tuossa. Pelle Hermannista oli joku... Jossain Facebookissa jaettu hyvä pätkä, kun jossain, olikohan se Elävässä arkistossa, niin on niinku, sit oli alettu tekemään dokumenttia Pelle Hermannin teosta. Okei. Okay. Niin, mutta silmät kirkastuu, mitä? No vittu kiinnostaa. niin. Sitä ei sitten koskaan tehty valmiiksi, niin siellä on semmoinen niinku pätkä siitä kuvauksesta. Tyyppi kuvaa siellä kameran kanssa. Se on niinku ihan raakamateriaalia vaan sille. Joo, siis mä oon nähnyt sen. Se oli tässä, muistaa, jos on se, niin. Missä mä luulen, niin siinä... Pikkukakkosen historiaa ohjelma dokumentti, niin siinä tuli semmoista kuvaa okay. Niin kuin siitä. No siinä on varmaan käytetty sitä, joo. Joo. Se on se, niin kuin, se on ehkä joku 10 minuuttia tai jotain. Joo, no ei ihan niin pitkään näytetty niin, sitä, mutta joo. Joo, se on siellä. Se oli ihan hauska kyllä nähdä sitä. Kun ne teki niin pitkänä ne kohtaukset aina, niin kuin, että aina joku, siis tyyli joku melkein 10 minuuttia sitä kohtausta putkeen. Siis se sai ihan hemmetin pitkään joo sille ja varmasti niin kuin... Mutta ennen vedettiinkin jotenkin silleen. Hmm. Pitkiä. Nykyään vedetään paljon lyhyempiä ottoja. Teatterinäyttelijöitä, niin ne... Niin. Se kuuluu heillä se homma, että ne opettelee helvetin pitkiä juttuja, että ei ole koko aika voi olla siellä line. Mikä niin, tää on toi reklamit? Ja helpompi oli ennen tehdä silleen, että niinku, te käy nyt ja sitten mahdollisimman pitkään monikamerana niinku leikataan livenä se ja sitten jää poikki. Ehkä niinku joku kaksi kohtausta tavallaan yhdessä jaksossa. Niinku kaksi pitkää ottaa. Niin. Märsi, jos Pelle Hermannissakin se oli useasti se oli yksin siinä, niin ne tuli varmasti helppo silleen tehdäkin. Niin. Vasta sitten katki, kun joku nyt tulee sit siihen, tulee sieltä niin. Tää ennustaja. Niin. Nainen, mikä tämän nimi nyt oli? Oliko se Sylvi vai mikä? Sylvi. Niin. Siinä oli semmoinen, että ne kuvasi sen helvetin pitkän kohtauksen, mikä oli silloin varmaan normaali mittainen. Ja sitten se huomasi se Pelle Hermanni, eli hänen nimensähän on... Veijo Pasanen. Kyllä, kiitos niin, Pekka. Sillä oli joku kultamitali jäänyt tähän kaulaan, mikä se oli saanut lounastauolla. Niin sitten kun ne katsoi sitä siinä... telkkarista, kun heti sen jälkeen, kun oli kuvattu, niin se oli niin kuin, että ui hittu, että jäi tämä mitalli tähän, että pitääkö ottaa uudestaan. Ja... No kyllä se vähän haittaa siinä. Kyllä se vähän niin kuin ilmestyy tuossa yhtäkkiä kaulaan, että haittaako jos otetaan uudestaan. Ei haittaa, no otetaan uudestaan. Niin. Kyllä se vähän haittaa. No sillehän se on. Joo. Perhana. Sitten piti ottaa uudestaan. Ei. Varmaan vähän sama Röllissäkin silleen, mutta sielläkin on vähän jännä sitten, siellä ollaan kuitenkin ulkona niin kuin kuvaamassa sitten siellä paljon. Niin. Kyllä. Jotenkin varmasti tosi pitkiä kohtauksia. En ole silleen, niin. Että on siihen nyt pistänyt niin merkkiä kyllä, kun katsoin, niin. Mutta joo. Ja ennen myös harjoiteltiin paljon enemmän niin kuin tommosia TV-sarjoja, muun muassa TV-sarjojen niin kuin Tankki täyteen ja Reinikasta, niin ne harjoitteli niitä. Nykyään ei oikeastaan harjoitella ollenkaan. Ai, että se vaan se on sitten siinä, nyt vedetään. Niin, siis silleen, että niin. Niin, no jossain salkkarissa on vähän pakkokin, kun sieltä tulee nyt 5 kertaa päivässä. Niin. 5 kertaa viikossa, ei 5 kertaa, no melkein. 5 kertaa viikossa, niin, vähän pakkokin. Kyllä. Voihan nenä, jännää. Voihan nenä. Mutta tämmöinen syksy Halloween-käästi meillä. Puhuttiin ihan random näistä, no toisaalta tämä nyt liittyy tähän nostalgiaan, niin kuin näissä me saadaan, niin me puhuttiin nyt ohjelmista. Mutta tämä nyt oli, alun perin meillä ei ollut oikein minkäännäköistä ideaa tähän, mutta oli ihan kiva, että me ruvettiin nyt höpöttää näistä ohjelmista, mitä tässä nyt on tullut. En tiedä, missä kohtaa on lähdetty tähän, mutta te voitte siellä katsoa, että pistää, missä kohtaa juttu lähti nähdä, mutta... Niin. Oikein kiva, jos olette jaksaneet kuunnella tai näin, meidän tämmöitteiden melkein keski-ikäisten ihmisten niin muisteloita. Melki. Niin, tämän piti olla vähän tämmöinen syysterveiset täältä vaan niin, meiningillä. Että täällä ollaan, että koitetaan niin. Nyt tehdä tässä taas näitä, mutta ei eli luvata nähdään, yhtään mitään. Nähdään ensi vuonna. Tähän poikin, joo. Niin. Mut, niin. Jouluna puhutaan joulukalenterista ehkä.
taas. Jälleen, taas, aina, taas. Me ei jaksata keksiä enää mitään ideoita, niin me aloitetaan taas nämä samat uudestaan. Tässä tulee eli Tuntematon sotilas vissiin nyt sitten seuraavaksi ja sitten niin tulee joulukalenterijakso taas. Niin hyvä. Näin mennään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Toisaalta kun me pystytään kyllä Tuntematon sotilas tekemään moneen kertaan, koska niin. Sitä on tehty jo niin monta kertaa. Niin. Ja varmaan siinä vaiheessa, niin. Kun me ollaan päästy sitten menty kaikki Tuntematon sotilaat uudestaan läpitte, tai menty ne läpitte, niin sitten sieltä tulee jo uutta. Niin. Niin, tämä mikä me nyt Tuntematon sotilas ollaan kästetty, niin se oli tämä 2007, niin voitaan ehkä sitten... Toista, niin joku 5.5 tai 8.5 versio. Niin, kyllä. Katsoa ja siitä sitten tehdä tämmöinen podcast tästä. Niin, katsotaan. Mutta. Tämmöisiä dorkia täällä. Täällä, tällä kertaa. Pekka, hei, päivää. Oliko mukavaa? Juu. Joona, oliko sulla mukavaa? No niin, mullakin oli. Tähän. Tämä oli oikein hienoa. Oikein hyvää lokakuuta teille. Ja... Kuka marraskuuta? Onko nyt marraskuu jo? Kohta on. Ei marraskuuta. Me toivottavasti nähdään marraskuussa, mutta ei luota tosiaan mitään. Mutta... Niin, tai en mä tiedä, milloin te tätä katsotte. Te voitte katsoa tätä vaikka niin. Pääsiäisenä. Niin, kello ei. Voi olla mitä vaan, kun niin. Te videon katsotte. Ei tää... Se on just sen verran. Tai kuuntelette, niin. Se on just sen niin. Verran. Ei tätä tule kukaan katsoa, paitsi silloin, kun tämä nyt kerran, ekalla kerran tulee. Et moi vaan sinulle siellä. Niin. Mutta tosiaan, kiitos teille ja tämä oli Dorkacast. Nähdään ensi kerralla. Hei hei! Tähän Niilokästä.